Se Green Hornet. Vauhdikasta menoa upealla Janos erikoisvarustelujen juttuja autossa. On kaiken maailman aseita ja muuta kivaa. Ja leffan arvostelu lyhyesti, vaikka tää nyt sitten 2 tuntiakin oli, niin ei kyllä missään välissä kyllästyttänyt, että viihtyisä leffa. Todella viihtyisä. Juonihan siellä nyt on toinen juttu, mutta viihtyisyys ja muuta sitten, juoni vähän on mikä on, niin antaa tällä nyt 4-5. Ja 4-5 miinus merkki siellä kyllä tosi, mutta ei mitään. Kyllä, kategoria oli toiminta. Semmosta.